Hirvi. Hampaaton läski on syömässä täällä kokikartanon tulinen sorisopaska. Ja testathanpas nyt, onko tämä yhtään tulista. Tuolla minä sen ihan itse tuolla mikrossa lämmitin. Sekoitellaanpas vähän. Ja annetaan pikkasen blowjobia, ettei ien pala. Maku on kyllä ihan hyvä. Mutta ei tässä kyllä juuri nimeksikään tulisuutta ole. Tosi pieni hehku tulee. On kyllä sitä mieltä, että jos lukee tulinen, niin se pitää silloin olla. Tämä nyt sopii kaikille vauvasuillekin. Olisin tänne kyllä vähän valkospulimurskaa laittaa sekaan. Sinne sekoitetaan kivasti. Kuumaa. Kyllä ne vaan se aina valkospulini. Se tekee hyvää sapuskalle. Voisi tuonne ehkä laittaa vähän jallupenojakin. Koska jallupenat on nameja. Saadaan vähän sitä tulisuuttakin nyt. Joo. Nämä sorisot on täällä ihan hyvän makuisia. Mutta kyllä tätä ihan nälkänsä syö. Ja harvoin kyllä kokikartanolla mitään surkeita tuotteita onkaan. Annokset saisi kyllä olla aina pikkasen isompia. Tätä on 300 grammaa, niin semmoinen 100 grammaa lisää.
sitten se olisi hyvä koko. Tätäkin annosta minulta toivottiin testiin. Niin tässä se nyt sitten tulee. Sinne meni. No, vähän joutuu kyllä nyt pisteitä rokottaa, kun ei tuo tulinen ollut. Mutta maku oli ihan hyvä, niin annetaan tälle semmoinen hyvä 3,5/5 arvosanaksi. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitua. Oi. Tekipä se höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.